Kyllä mä muistan sen jouluaatto aamun, jota Raija-äiti muuten monesti aina muisteli, kuinka sä tulit meille heti jouluaatto aamuna. Ja katsottiin ne piirretyt, jotka oli kerran vuodessa 9-12. Niin, jouluaamu on tärkeä, niin. Joo. Mutta sitten pian, eikö me, sitten sinusta tuli oikeastaan mun matematiikan opettaja. No se oli semmoinen niin kuin luonteva seuraus varmaan siitä, että kun mä olin tämmöinen pinko. Miten me pärjättäisiin elämässä niin, että tullaan kaikki toimeen, mutta ei astuta toisten varpaille niin, että ne jää köyhiksi ja kipeiksi. John Rawlsin kohtuullisuus ja fair play -teoria. Just joo. Niin, Timo Honkelan niin, rauhankone jatkuu. Tällaista tämä on. Rauhankone on konsepti, jolla on tarkoitus parantaa maailmaa. Sodista on kärsitty aivan liian pitkään. Koneet voivat tulla avuksemme ymmärtämään kieltä, tunteita ja yhteiskuntaa. We are dealing with hugely complex systems, the scientific understanding of which has been increased. Tekoälyalueen, koneoppimisalueen semmoinen niin kuin maanläheinen tai niin kuin tajuttava kirjoittaminen, siitä on yksi haaste tässä näin. Tasavallan presidentti vahvistaa. Professori Timo Honkela on sitä mieltä, että tekoäly voisi pelastaa demokratiaa. Timo Honkela, tervetuloa. Kiitoksia ja hyvä yleisö, arvoisat. Arvoisat kanssakansalaiset, olen hyvin iloinen tästä mahdollisuudesta. Puhun asiasta siitä, miten tekoälyä voitaisiin hyödyntää tavalla, joka auttaa meitä ihmisiä esimerkiksi parempaan demokratiaan. En varsinaisesti nyt kunnolla näe, niin se tarkoittaa sitä, että kirjoittaminen on aika vaivalloista. Kyllä se on mahdollista, kyllä tämmöisiä Facebook-viestejä pystyy kirjoittamaan. Joo, kiitos. Samoin. Mitä ihmettä voi olla se niin kuin konevoima, tekoäly, joka voisi auttaa tämmöisissä tavoitteissa, niin siitä tässä on olennaisesti kyse.